Suomessa. Ja tässä tulee Otto Selin, vasta 18-vuotiaan Vammalan Karkusta kotoisin olevan nostaja 3.25,5. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nyt paukutellaan Olli maailmanennätys rautojen luonten osalta. Joo. Näin 18-vuotias karkulainen tanko rinnalla ja nyt lähtee ylöspäätövaihe ja se tulee ja tulee. Pakara pysyy penkillä, hartiat on oikein ja 2-1 tuomariäänin maailman ennätys on nähty.